Sen verran piti vielä sanoa tästä kiikarista, että tuossahan on tuommoinen ristikon säätökin. Valosäätö. Vaihdoin siihen patterit. Niin. En tiedä näkyykö tätä millään täältä, mutta. Mistä mä saan se kiikarin kiinni? No, kai se jotakin näkyy. Tämä on portaalinen säätö. Aika komian näköinen. Punainen on hieno väri. Nyt alkaa jo vähän näkemään, koska kuinka pimiä. Tää valaisee niin koko ristikon, niin näkee vähän pidemmällekin ampuu, kun tuossa on tuo sääröt valmiina tuosta ristikot niin pidemmällekin matkalla. Noin. Aika käheä on. Semmoista sempuraa.